halpa auto kyllä, mutta ei ole rahaa. Ja sitten mä sain Korpivaaran, tai Atsoaholle soitin tänne, jolla oli hyvät suhteet Korpivaaraan, ja sain heidät rahoittamaan se homma. Et me ajettiin Atson kanssa Jyväskylä yhdessä ja voitettiin se. Ja silloin oli Aarne oli huollossa, mulla oli 3 huoltomiestä ja Aarne, että meillä oli 2 autoa ja sitten niin taas vanhan kunnon ystävät ajoi renkaita sitten sen verran kun niitä oli, että se oli hyvin pienellä panostuksella saatu voitto se 75. Hannu uhrasi sitten tauostaan sen, että se kävi ajamassa 3 pätkää, jotka oli hyvin lähellä Savonlinnaa vielä kertaalleen muistaakseni niin hyvin kuin mahdollista. Ja niin kuin lähdettiin, ja muistaakseni voitettiin 1 sekunti, seuraavalla 2, vai miten se oli, ja taas 1. Ja muistan hyvin, kun lähdettiin sitä seuraavalle pätkälle sitten, niin kuin 4. tauon jälkeen, niin Markku lähti sinne ensin ja se kysyi, että niin Atso, montako sekuntia se oli? No mä sanoin, että mä olen laskenut, että meidän hyväksi pitäisi olla nyt 2. Markku sylkäs hanskoin, jaha, ja nyt lähdettiin. Ja se, lähtö ja ne jäljet, kun me lähdettiin seuraavalla autolla, ne oli sen näköistä, että nyt, jos koskaan. Ja mitäs Hannu ei tietenkään mitään antanut periksi muuta kuin vielä pitempiä hakuja ja ylityksiä, kun se päättyi siihen, että ei se ollut kuin muutama kilometri, niin Markku oli ojassa siellä. Me mentiin todella hurjaa vauhtia, että se oli siihen aikaan kyllä vähän enemmän kuin limittiä, ja sittenhän mä poistuin Savonlinnan tauon jälkeen huolella Mutta varmasti se tilanne oli semmoinen silloin, että se ei olisi päättynyt, se kisa ratkennut muuta kuin jommankumman ulosajo. Kyllä niin kovalle otettiin. Meillä oli silloin, kun mä tein Toyotan kanssa sopimuksen, niin mä luulin, että se Corolla saadaan 2-litrasella koneella, mutta se osoittautuu aika äkkiä, että se ei olekaan totta, ja jouduttiin ajaa Selikalla, joka oli aika iso ja kömpelö tuohon rallihommaan. Kyllä mä muistan ensimmäisen kerran, kun mä menin sillä tuonne Tour of Deanin ajaa tuonne Englantiin, niin nehän painoi vasemmalta oikealta ohi kaikki. Ja Ari ja Brooks oli silloin eskortilla, niin mä hävisin semmoista varmaan 2 sekuntia, 1,5 sekuntia kilometriä. Se ei ollut hyvä auto siinä vaiheessa. Mutta kuitenkin niin kuin näki sen 2 vuoden kehityksen, kun mä jätin ne 77 erraaseessa. Mä olin toinen, Valdecord voitti Fordilla, mutta me kamppailtiin ihan tasaväkisesti keskenään, että siinä ei ollut semmoista minuuttiakaan eroa, kun ajettiin, että se osoittaa, mitä me saatiin 2 vuoden aikana aikaa. Niin, mä ajoin sitten Fordilla, kun mä menin Fordille 78, mutta mä ajoin 77 Toyota. Mä oon aina tykännyt ajaa Englannissa. Mä tykkään semmoisia urheilumielistä porukkaa ja mukavaa ajaa. Et mulla todella niin, mulla on Skotlannin ja Walesin ja Yorkshiresta ja erääsistä kaikista varmaan 4 voittoa ja kaikista, jos ei ole 5:täkin. Se oli aikamoinen päätös lähteä semmoisen talliin, joka ei ollut oikeastaan koskaan menestyksellistä kilpailua. Ja kaikki oli niin kuin uutta, oli turbomoottorit ja nelivedot ja rengasmerkit ja iskuvaimentajamerkit. Ja kaikki oli niin kuin uutta. Kyllä se kova haaste oli. Ennen kaikkea mä ajattelin silloin, että
Kyllä mä todella typerä on, jos se osoittautuu niin hyväksi. Ja sitten mulle on tarjottu ja mä en mene mukaan siihen. Minä olisin halunnut Röölin sinne silloin 81, mutta hän ei uskaltanut lähteä. Ja sitten niin se jäi Michel Mouton, niin tuli sitten siihen mukaan. Ja tyypillisen tapoja, mä muistan aina kun mä Michelin ensimmäisen kerran tapasin, niin hän kysyi, että meinaatteko te palkata hänet naisena vai rallikuljettajana. Ja mä sanoin rallikuljettajana, että hän tulee mukaan. Että jos et olisi sanonut naisena, niin hän ei olisi tullut. La seconde, il faut trop forcer pour venir, et la troisième, elle rentre pas bien. Mä olin tehnyt 80-81 kahden vuoden sopimuksen niiden kanssa sen takia, ettei ne tykkää, että mä tuun vaan ottaa rahat testistä ja muusta, että mä niin kuin löin itteni kiinni siihen. Mutta kuitenkin oltiin sitten sovittu, että 80 syksyllä, että jos kaikki näyttää, että siitä ei tule mitään, niin sitten vapautetaan molemmin puolin. Ja... Niin. Se oli siitä mukava myöskin, että mukava talli myöskin, että mä olin yhteydessä ihan korkeampaan johtoon, tehtaan johtoon. Että siellä sai niin kuin ajatukset hyvin äkkiä lävitse ja ainakin sai ne niin kuin heidän tietoisuuteen, jotka päättää. Stigi on ollut semmoinen yksinäinen susi Saabillakin ja tehnyt omat hommansa. Niin se tiedon kulku oli niin yksipuolista, että se oikein hämäski välillä. Tallikaverina mä en vieläkin täytyy sanoa niin korkeat pisteet niin kuin antaisi. Jos me vertaan Valdekoodiin, joka oli aikaisemmin ruotsalainen, joka oli huippukaveri ja 100-prosenttisesti tehtiin yhteistyötä ja muuta. Monesti kävi kilpailuskin sillä lailla, kun hän oli tehnyt testejä, että näki kun auto tipautettiin alas ja mä lähdin ajamaan, että Stigin nostettiin uudestaan ylös. Että sitten pantiin vasta ne renkaat, mitkä oli todettu parhaaksi, ettei se ollut hyvä. Kaksi meni ihan autojen hajomisiin kyllä. Ja sitten siinä tuntuu paineet kasvavan, sitä yrittää enemmän ja niitä tulee niitä vastoinkäymisiä enemmän. Ja 83 tietenkin paineet oli vielä kovemmat. Siellä oli Lanssia niin kuin pahimpina vastustajina ja Rööli oli ajamassa Alaini Lanssia ja sitten Stigi ja Michel jo Audilla. Kyllä niin kilpailu riitti ihan täysin. Ja Portugalin jälkeen jo näytti, että se menee mahdottoman hyvin, mutta sitten tuli takapakki. Korsikas keskeytettiin ja Kreikka piti voittaa, niin jättivät takalukuna auki, niin että se lähti irti ja öljylauhduttajat mukana. Mielestäni se niin kuin ratkisi ne eräaseet, koska niin eräaseen ei enää Rööli tullut, joka oli siinä niin kuin kärkkymässä. Se niin kuin helpotti sitten, että se ajaminenkaan ei ollut enää sitä enää eräaseessa.
Se oli hieno kokemus. Heti ensimmäinen kilpailu tuolta Hongkongista Pekingiin. Se oli hienoa nähdä. Käytiin paljon sellaisilla alueilla, mihin normaali turisti edes pääsee. Se antoi aika tavalla väärää kuvaa siinä mielessä, että ei ollut mitään liikenneteillä. Ne oli sulkenut kaikki matkaosuudetkin. Ja siellä oli joka 200 metrin päässä poliisi oli sitten missä vaan. Ja se oli todella iso. Mä en muista kuinka monta 10 000 poliisia siellä oli. Pikataipaleen lähtöönkin, kun lähti, ne oli ajoissa tullut, ne istui siellä penkkojen päällä ja ihan hiljaista. Ihan nuppineulan olisi kuulunut, jos olisi tiputtanut, että ne odotti vaan sinne hiljaa. Ne oli jo muutaman tunnin nopottu. Muistuu siihen mieleen, me oltiin semmoisessa kaupungissa kuin Wuhanissa. Me oli jäänyt, kun kaikki piti polttoaineet, ruuvat, kaikki tuoda niin kuin samaa tietä pitkin, mitä me ajettiin kilpaa, niin ne jäi niin paljon jälkeen, että me jouduttiin päivä odottaa yhdessä isossa kaupungissa Wuhanissa, joka oli puolestavälistä kilpailuja. Siitä kun lähdettiin, niin se on varmaan, mä en tiedä kuinka paljon asukkaita, miljoonia asukkaita. Niin lähdettiin, niin ne oli antanut vapaapäivän niille ihmisille siellä, niin mä sanoin Arnelle, että pappa trippin on, niin kun lähdetään, niin katsotaan milloin nämä katsojat loppuu tästä, että nähdään niin kuin lävitse nämä katsojamassa, niin 18,5 kilometriä ajettiin ennen kuin alkoi harvenee. Lunch here, Hanu, or? No, I think I will. He's skipping lunch. Yes, I will have a dinner instead. Oh, this soup should be nice, yeah, I think. Yeah, well, looks a little bit primitive for me. Päätös tuli vasta joulukuussa, että ajetaan safari. Ja sekin näytti, että se menee äitiinsä se kilpailu. Me ajettiin Björnin kanssa päittäin, niin ettei ollut kuin muutama minuutti eroa, niin pari päivää siinä. Ja sitten just kun mä olin päässyt niin omasta mielestä pikkasen eroon siitä, niin aamu just alkoi valkeneen, niin auto pysähtyi vaan. Ja mä en ymmärtänyt, mikä siinä on. Ja onneksi oli yhteys tuonne huoltoa ja Basse oli siellä ja mä kerkesin siinä, kun mulla oli joku 1890 päällä, kun se pysähtyi, niin katsoa kaikki mittarit, mitä ne näyttää, että mä pystyn hänelle niin kuin kuvaamaan. Ja mitä mäkään en tiennyt, niin siellä oli turbossa semmoinen tuntoelin, tai tuossa Motronic-boksissa, että jos turboputki lopettaa, katkaisee koko moottorin toiminnan sen takia, ettei se pysty panemaan bensaa mahdottomasti sylintereihin. Ja siellä oli tapahtunut se. Ja siinä sattui olemaan ihan niin 10 kilometrin päässä yksi semmoinen pikahuolto, joka tuli paikalle ja löi. Ja löi sen takaisin kiinni ja me oli puoli tuntia jäljessä. Ja sitten vielä 2 rengasta samalla matkaosuudella, sitten kun me yritin oikein ajaa. Et näytti, ettei siitä tule mitään, mutta me vedettiin kyllä sitten niin hana auki se, mitä sillä pääsi. Ja huonot paikat kaikki täysillä ja se sen kesti, että me hiljalleen saatiin kiinni. Ja toisen kerran sitten niin vielä viimeisellä lenkillä, niin yhtäkkiä vaan mutteri oli irronnut tuolta etujousituksesta, että pääsi etujousitusvapaaksi ja siihen kappaleeksi. Ja taas niin saatiin yhteys 12 kilometrin päähän ne huoltoon ja ne alkoi tulla sieltä. Sillä aikaa purettiin Arnen kanssa jousitus ja lyötiin alle uusi. Ja mä näin, että me keritään vielä, se on sen verran helppo matkaosuus, että vedetään täysin, niin keritään. Ja tyypilliseen saksalaiseen tapaan, ja meillä oli tämä Greineri silloin tallipäällikkönä, niin hän niin kuin määräsi, että mun täytyy pysähtyä siinä huollossa ja katsotaan kaikki nämä asiat, jotka on kunnossa. Niin
Ja kutoselta vitoselle vaihdoin huolokorolle, ettei sen enempää meni lävitse siitä. Ja siinä täytyy olla tuuria tuommoisen kilpailun voitossa. Siinä kun lopetti lataamisenkin, niin virta loppui huoltoon. Siis semmoisia tuureja pitää olla. Audin vetäydyttyä rallipoluilta Mikkola siirtyi Mazdan leiriin ja oli auttamassa vuonna 1991 Tommi Mäkistä tehdasauton puikkoihin. Mazda aikakauden parhaaksi tulokseksi jäi neljäs tila Portugalista. Mutta mukaan mahtui myös koomisia tilanteita, kuten tämä Jyväskylä yhdessä Jonni Johanssonin kanssa. Hannu ajoi safarissa kerran etuvetoista Oppeliakin ja vuonna 1993 oli ura tullut päätepisteeseen. Tuuraajan pesti Ruotsissa Subarulla päättyi keskeytykseen. Jyväskylässä Hannu lopetti 51-vuotiaana MM-areenoiden koluamisen Toyotalla hienoon seitsemänteen tilaan. Lopullisesti ympyrä kuitenkin sulkeutui paria vuotta myöhemmin, kun Hannu kaarsi 25 vuoden tauon jälkeen Lontoon Meksiko juhlarallin voittajaksi yhdessä Gunnar Palmin kanssa ja milläs muullakaan kuin vanhalla tutulla eskortilla.